Tässä luodaan nyt jotain erikoista ruokaa vissiin. Siellä on linguiinipastaa, joka on keitetty ruususuolaa vedessä. Ja sitten siellä on sprinkleissä ja nyt vähän sen. Mitä muuta? Soijaa, kartanon kastiketta. Tää myös tulee siihen. Siinä oli aikaisemmin sitten samaa pastaa ja sitten artisukkakastike. Ketsuppi. Ehkä vähän ketsuppiakin tulee. Tää keiju. Mullahan on vaikka mitä aineksi. Ja oliivit. Ja tätä. Loroastetta. Ja siinä on muuten, mä laitoin siihen tässä on myös etikkaa. Omenaviin etikkaa. Sitten vaan kasvaa. Se on seitani ja soijaa. Ananas mehu. Nyt täällä on kaikki ainekset. Nyt vaan aletaan sekoittelemaan. Joo. Eli tätä sitten sekoitellaan ihan toden teolla. Se voi nähtävästi sulaakin sinne jo kivasti. Nyt aletaan sitten nautiskelemaan ja annoksen kruunaa. Ai mitä sinne lattialle tippuu? Mä luulin, että se oli oliivi. Ei laiteta tätä enää kruunan päälle. Jos mä kiroilisin, niin ehkä tässä vaiheessa mä kiroilisin. Mut en silleen kovin kovaa, vaan silleen kevyesti. Laitaako salviaa siihen? Laitaan. Puhela. Ai niin, jos te olette tehdä, niin pitäisihän sitten tietää, mitä tässä artisokkakastikkeessa oli. Jos se jättää pois, niin onko tämä silloin hyvä? Tosi hyvä tomaattikastike, johon tuli myös oliveja ja jotain juttuja, mitä tomaattikastikkeeseen nyt tuleekaan. Ja sitten niin kun tekee vaan sen tomaattikastikkeen tosi hyvän makuiseksi ja sitten sinne artisokan sydämiä, niin tuollaisiksi irrottaa ne niin kuin tämmöisiksi suikaleiksi. Kylvyssä käytyy. Nyt mä oon mennyt lakkaa kynnet. Otin tän kaakaon. Saan suklaakkerman vaahto päällä. Kylläpä virkeästi.